Ihanaa, että pääsit tulemaan. Tervetuloa. Kiitos. Hauskaa olla täällä. Kerropas vähän sun tennariharrastuksesta. Löytyykö niitä paljon kotoa? Mä kerään eritoten Air Jordan-lenkkareita ja tarkkaa lukua en nyt tälle päivälle muista, mutta on niitä useampi kuin 100 paria. Enemmän kuin 100, mutta alle 2. Täytyy myöntää, että meikäläisen suupielet meni vähän hymyyn, että toinen keräilee postimerkkejä, toinen vanhoja rahoja ja hän sitten keräilee kenkiä. Miten sitten niiden tennareiden huoltaminen? Kuinka paljon sulla menee aikaa viikoittain putsaamiseen? Mä isken aina käytettyyn pariin heti, kun mä tuun himaa. Jos mahdollista, niin mä yritän putsaa se ja sitten se menee säilytysboksiinsa ikään kuin uuden näköisenä. Että aina kun mä otan uuden parin, niin se tuntuu, kun se olisi uusi. Teidän tehtävänänne on puhdistaa tennarit, jotka löytyvät niistä laatikoista. Saatte käyttää puhdistamiseen kaikkea, mitä tältä pöydältä löytyy. Ja voisin kertoa tässä kohtaa, että nyt kannattaisi voittaa. Nimittäin se kilpailija, joka voittaa tämän tehtävän, ei tule putoamaan ollenkaan, vaan pääsee suoraan ensi viikolle. Kaikkihan oli vähän silleen, että wow, oikeasti nyt kovat piippuun. Tuntui, että nyt pitää oikeasti pistää niin kunnolla miestä mittaa ja pistää niin kaikki poverit peliin. Että. Oletteko te valmiita? Aika teillä on tämän tehtävän suorittamiseen 20 minuuttia ja se käynnistyy nyt! Mun sotasuunnitelma oli se, että mä ensin katon ne kengät kunnolla läpi, eli mä ensin poistan sitä kaikki mikä irtoaa, niin kuin nauhat ja pohjalliset, ja sitten mä katon, että mitä välineitä mä tarviin. Mut sitten kun mä huomasin, että mitä välineitä mä tarviin, niin se pöytä oli jo tyhjä niistä aika lailla, koska kaikki muut oli ensin hakenut ne välineet ja sitten mennyt omalle pisteelle katsomaan niitä kenkiä. No mä laitan nämä nauhat nyt likoamaan tonne ja alan sit puhdistaa näitä kenkiä. En ajatellut kastella näitä kenkiä kokonaan. No tässä on nyt semmonen strategia, että ensin otetaan kaikki irtohiekat pois. Sehän nyt on ihan selviö. Ja sen jälkeen nähdään vähän, että minkälaista pintamateriaalia tuolla on. Ja sit lähdetään miettimään, että vedetäänkö ihme sienellä vai lähdetäänkö ihan periaatteessa tommosella astianpesuaineella. Mulla on sanko vettä. Jotain tiskiainetta, että se on mokkanahkaa niissä kengissä, niin mä tosi pitkälle sitä tehtävää yritin suorittaa sen niin, että mä en kastelisi niitä. Mietin kyllä siinä, että kun Brady oli paikalla ja on tämmöinen kenkäguru niin sanotusti tai tennariguru, niin että olisiko siinä semmoinen pieni kompa, että niitä ei saisi kastella, mutta riskillä vetäisin ja sankoon vaan. Brady, miltä näyttää sun mielestä? Tehdäänkö täällä oikeita asioita? Ahkeralta ja innokkaalta ennen kaikkea. Samantyyppistä toimintajärjestystä tossa, mitä olisin itsekin käyttänyt kyllä. Et jännä nähdä. Haluaisin ihan sikana voittaa tämän tehtävän, koska haluaisin päästä turvaan. Ja olen putsannut kenkiä elämässäni ennenkin, niin haluaisin uskoa, että jatkoon mennään. Varmaan toi valkoinen kangasosa voi olla aika vaikea. Se näyttää hyvin pinttyneeltä ja mä vähän mietin tässä, että mitähän mä uskaltaisin siihen koittaa. Mä koitan tällä astianpesuaineella nyt päästä niin pitkälle kuin mahdollista. Kyllä mä niistä sillä lailla huolenpidän omista kengistä, että kyllä mä niitä niin kuin käytän rasvalla ja sitten plankkaan. Että niin pitää vähän niitä kuosissa, että kun on niin vähän kenkiä, että on pakko pitää niitä kuosissa. Mua erityisesti kiinnostaa Pekan taktiikka, koska hän upotti melkein heti noi kengät. Eikö sano sitä? Se voi olla hyvä, mutta ei välttämättä, koska sun vesi menee ihan kokonaan likaiseksi ja sit sä et niinku saa. Niin pitäisi vaihtaa. Ja riippuu siitä, että paljonko hän on saanut sitä ennen sitä kamaa siitä kengästä pois jo.